Ja saa kertoa mielipiteensä, että käykö tää opetusvideosta. Moro. Katsotaan. Tulee ihan liian harvoin katsottua, että mikä on öljyjen tilanne. Niin. Tsekataan mitä nyt pelli alla näyttää. Joo, pelti auki ja otetaan vähän paperia ja katsotaan, miltä meillä tää näyttää. Onneksi on autossa aina paperi. Aika härskin näköistä tervaa. Näkiikö se siihen mitenkään? On ruma. Rajun näköistä. Eikä se auta muuta. Ajella tästä lähikauppaan ja ostaa vähän tarvikkeita. No niin, nyt on kaupassa käyty ja ruvetaan vähän touhuumaan. Sitä ennen mun tarvii vaihtaa vähän systeemiin sopivammat vaatteet. No niin, nyt alkaa olla semmonen, että ollaan saatu kaikki duunista tarvittavat jutut. Tässä on viimeinenkin, että saadaan öljyt kerättyä, niin nostetaanpas autoa ylös vähän. Vai käydään me ensin läpi, että mitä kaikkea me tarvitaan. Koska mehän tarvitaan tietenkin yksi pukki, pajavasara, jakoavain, lukkopihdit ja iso meisseli. Ja nyt on semmonen tilanne, että meidän tarvii ensin laittaa sen verran jämäkäolasta öljyä, että mä laitan moottoripesuaineen sinne ensin. Niin saadaan ne öljyt varmuudella ulos sieltä. Tsekataan kuin käy. Eli joku käyttää semmosia ramppeja, mutta ramppeja tai nosturi mun mielestä ne on täysin turhia. Tää on tosiaan ensimmäinen juttu, mikä on tärkeä, niin se, että vaatteet on niinku sopivat työhön. Koska silloin jos lähdetään vaillinaisella varustuksella tekemään jotain, niin sitten ei tule mitään. Eli ensin laitetaan moottorin pesuaine kyytiin ja annetaan auton käydä tyhjänä hetken aikaa. Muistaakseni ohjeessa oli 10 minuuttia, mutta ei kai se niin nokonuukaan, että kuinka kauan se sitten on. Sitten vaan korkki kiinni ja auto hurisemaan. No niin, nyt on mennyt se hätäisen miehen 10 minuuttia, eli ainakin 3 minuuttia.
Eli ensin otetaan tämä puoli. Ottaen tosta. Ei se niin tarkkaa, että mistä kohtaa sen nostaa. Noin ja. Tässäköhän mun pistää jonkun pönkän tonne takarenkaan alle. Tämmönen hiekotussepelipussi löytyi sopivasti sattumasta. Noi. Turvallisuus aina ensin. Pitäisikö se oikein vilkasta, että missä kohtaa se nyt sitten on? Joo, eiköhän se ole ihan hyvä siinä. Saat on puki sit parempaa paikkaa. Katsotaan riittäisikö se. Mä haluaisin se aika ylös mieluummin. Tosta sokka väliin. Noin. Mahtaisiko se nostaa vielä? Katsotaan. Aina kivampi työskennellä, mitä enempi on tilaa. Sitä mä en tiedä, vaikuttaako se johonkin muuhun toi. Tuleeko sieltä öljyt samalla tavalla pihalla? Se on kai sit sivuseikka. Tämmöisessä öljyvaihdossa se, että tuleeko se öljy pihalla vai ei. Vielä tarvitsisi vähän saada. Jääkö se noin pienestä kiinni? Eihän se mistään kiinni jää. Siihen. Ei muuta kuin lasketaan varovasti alas, ettei välttämättä mikään mene rikki. Oho. Siellähän on takarengaskin ilmassa. Eikä sen niin väliä. Antaa sen olla, katsotaan. Katsotaan, kun pistetään toinen puoli ylös. Kui meidän sit käy. Sitten on toisen puolen vuoro. Katsotaan, meneekö se yhtä hienosti. Ei näköjään ainakaan alku ei ollut kovin mukava. En muuten muista, että onkohan mahtanut koskaan vaihtaa öljyä. Kattokaa te nyt. Arvostelkaa sitä. Eikä jää saa mitään. Mitä sitten? Se on pääasia, että yrittää. Oho.
Nyt mennään johonkin, kun rupes rahina kuulumaan. Ehkä mä otan taas tänne päin. Varmaan suunnilleen siinä kohtaa. Onko tää nyt niinku yhden renkaan vai? Ei, kyllä se sentään tippu toi Hanttarinkin puolen takarengas maahan. Niin. Tiedätkö mikä on muuten erikoinen juttu? Siinä kohtaa kun mies täyttää 35, niin alkaa semmonen ähinä joka hommassa. Noi, olisiko se siinä? Mä en itse asiassa tiedä, että missä täällä mahtaa öljyfiltterit ja muut olla. Pitäisikö oikein ottaa lasit pois päästä, niin näkisikin jotain. Mennäänkö filtterillä yläkautta vai alakautta? Ilmeisesti alakautta. Toikin periaatteessa tarvitsisi jotenkin toi tukea. Mut tsekataan nyt ensin. Siitähän se filtterikin löytyy. Ja proppu saman tein. Samaten. Mulla on tässä oikein spesiaaliavaimet näihin proppuihin ja muihin. Eli mutterisorvi, ruosteinen, se on tärkeä. Mä kuvittelisin, että toi saattaisi olla öljyproppu. No sehän rupesi heti sorvaamaan. Sorvi. Se taisi olla. Hetken päästä voi olla näpit täynnä öljyä. Jos siellä edes on tippaakaan enää. Oli siellä ainakin lampastakin. On sit semmoista pikimusta liisteri, näette kohta. Huhhuh. Sieltä nyt pikkuhiljaa tippuu sit viimeisetkin öljyt. Kyllä tää on oikein meikäläisen homma. Jokohan se olisi valuttanut sieltä kaikki, niin saadaan laitettua tavarat takaisin.
Melkein. Ei ihan. Noin. Pitäisikö sitä sitten hiukan vääntää kiinni oikein? Ähkiittää. Noin. Sitten meillä on toi spesiaali avain tuohon öljysuodattimeen, eli moska ja meisseli. Toivotaan, että se on ihan normaalein kierteen, koska muuten mä en tiedä sit mitä mä teen. Ja täällä alkaa olemaan vakoputkestakin joustoputki finaalis. Tarvii varmaan semmonenkin homma tässä jossain kohtaa. No sehän tietysti, kun tää spesiaaliavaimella vaan, niin sehän menee saman tien sit läpi suodattimesta. Saataisko me sitä sen verran auki? Ei kyllä se näin on, että tarvii etsiä ihan filtteriavain. Eipäs kun hetkinen, olisikohan mulla tossa takaluukussa semmonen vähän isompi työkalu. Koitetaan täällä spesiaalityökalu. No onpas se nyt kovin kiinni. Kyllä se sieltä pikkuhiljaa antaa. Noin! Nyt vaan katsotaan, että kuin reijällä se on siinä kohtaa, kun se on irti. Todennäköisesti aika reikäinen. Se tulee sieltä vähän kerrallaan. Vielä pitäisi hiukan saada taas seuraava kierros. Noin! Sitten saadaan otettu suorat sormet loppuun. Eihän siitä tullut pahka. Muutamat reijät. Se on hyvä, että on erikoistyökalut, niin saa kaikki hommat menemään nätisti.
Sitten kun pistetään uutta suodatinta, niin ehdottomasti laitetaan tämä vanha suodatin sinne takaisin. Turha tuhlata, se uuden voi laittaa hyllyyn pölyttymään ja katsoa sen sitten tai käyttöön joskus myöhemmin. Eli ei, kun pistetään tietenkin uusi suodatin. Uusi suodatin ja naputsaa vähän käsiä koivitti ihan kaikkea paitaakaan pyrkiä. Vaikka tätä vartenhan nää on tehty. Kaunis valkoinen meni ihan öljyiseksi. Joo. Se on joku oikein long life näköjään tää. Minkäslainen toi oli? Joo, sitten otetaan tosta korkkiin hiukan tavaraa tai itse asiassa otetaan sormiin, tää on puhdasta öljyä kuitenkin. Voidellaan tätä uutta suodatinta vähän. Tai en mä tiedä minkä takia se itse asiassa edes tehdään, mutta isoit pojat kuuluu, että näin kuuluu tehdä. Ja pistetään se sinne takaisin. Ja sitten ruuvataan paikalleen. Jos me löydetään oikein raklova jostain. Kyllä se taisi vähän liian vähän aikaa olla se pesu aina, mutta katsotaan. Autohan tää on niin pesynyt niin nokonukaan. Sen verran liukastetut kädet, että tarvii ottaa paperi väliin, kun laitetaan kiinni. Noin. Kyllä tässä vähän siivoamista on, kun meikäläinen touhuu. Nyt me voidaan mun käsittääkseni laskea auto alas. Ja sotkea samalla tietenkin ratit ja kaikki öljyä ja sillä lailla. Mun mielestä tääkin oli sillä, että tää 5 litraa on just oikea määrä tuohon koneeseen. Se seisoo taas 2 pyörää tukevasti. Tää on aina sama juttu. Näin tapahtuu siis ammattimainen öljynvaihto.
Noin. Ja sitten ei muuta kuin vehjää alas. Ja uutta lubrikanttia tilalla. Se höröttääkin näköjään melko lailla hitaasti. Hermot meinaa mennä tämmöisellä tasemmalla kaverilla. Aivan ihana ääni. Taas paljonko sinne on mennyt sit jo. Hiukan runsas 3 litraa on sisällä. Laitetaan sinne runsas 4 ja katsotaan sen jälkeen miltä tikku näyttää. Joo. Semmonen. Sitten katsotaan vähän, miltä tikus näyttää. Ota tosta nyt sit selvää. Testataan kertaa vielä. Miksi mä katsoin, että tässä olisi moottorin öljytilavuus olisi 5 litraa? Pitäisikö se sitten antaa käydä hetki vielä ja katsoa uudestaan? Ehkäpä. Koska tossa on kuitenkin vielä likimain litraa jäljellä. Sitten katsotaan taas miltä se rupeaa näyttämään. Mihin mä heitin se paperirulla? En mä heittänyt mihinkään, kun se meni ihan... Se halusi itse mennä tuonne konehuoneeseen. Siellä oli vissi lämpöisempää. Aika paljon se roiskii sitä öljyä tikkuu pitkin ylöspäin. Mä en tiedä kuuluuko se niin tehdä. Kyllä se ainakin näyttää, että se riittävästi olisi. Ei mitään, otetaan koja jo lenkki ja katsotaan, että tipahtaako suodatin ja muut lenkiaikan boys. No turha tämmösen minkään öljyvaihdon takia ole mitään ammattilaisen vielä. Tähän menee tosi hyvin itsekin. Nyt on tosiaan testilenkistä selvitty ja ei sinne tosiaan mennyt reilu 4 litraa öljyä ja nyt olisi sitten vielä
viimeiset, eli pistetään tarraa, että milloin on öljy vaihdettu ja mikä öljy. Niin saa sen muistiin, kun mä en ainakaan muista muuten yhtään mitään. Sehän on semmonen D-tekki. Ei kovin häävi, mut no niin, mitäs se öljy sit oli? Se oli semmonen kuin Dex Energy Long Life. Ja 5V30 SAE. Eipä tähän paljon muuta tarvitse. Kilometrit 223 320. Päivämäärä taitaa olla 9.4. ja 202 ja 6. Nyt oli sen verta rajun näköiset öljyt, että on melkein pakko vetää semmonen 5 tonnin öljyvaihtoväli tähän seuraavaan. Niin pistetään tarra paikkaas. Niin. Sitten vähän kuivaamista tosta ihan kanssa. Noin. Se menee todennäköisesti ihan järjettömän vinoon, mutta tässä sen niin merkitystä on. Semmonen siitä tuli. Täällä on muutenkin tämmösiä tuning-paikkauksia. Oli oikein punaista teippiä, niin tosta tulee ainakin 4 hevosvoimaa lisää tehoa, kun se on punainen. Mut jos ette muuten tästä ota mitään tosissaan, niin öljyt hävitetään asianmukaisesti, kuten myös öljysuodattimet. Jees, se oli semmonen video. Mä rupeen pikkuhiljaa siivoamaan tätä sekamelskaa täältä ja sillä lailla. Kiva kun katsoit videon tänne asti ja tykkäile ja seuraa ja jakaakin saa. Ja saa kertoa mielipiteensä, että käykö tää opetusvideosta.